Mikä? Mikä se juttu? Ai jaa. Aha. Oho, sulla on hieno paita ainakin. On. Onks äitillä hieno paita? Mitä sanot? Aha. Ai, että naurattaa. Ai jaa. Kerro jotain muuta, kerro. Mitä juttui vielä olis? Mitä? Mitä juttuja? Oisko kylpyilta tänään? Mitä sanot? Meetkö pulikoimaan? Pulikoimaan ammeeseen? Mitä sä ihmettelet? Kylpemään. Pesemään korvan taustat. Vähän räiskimään. Ei tarvi, jos ei haluu. Ei oo pakko. Ai jaa, mikä sit harmittaa? Ne. Ai, että jos menee korvaan vettä, niin se on inhottavaa. Ollaan varovaisia, joo. Kyllä. Ollaan ihan tosi varovaisia, kyllä ollaan. Jaha. Terveydeksi. Haha. Oliko se hassun tuntusta? Oli. Joo. Missä sitten? Pitäisikö päästä syliin? Pitäisikö syli? Joo. Ramaseeko? Pitäisikö syliin päästä? Joo, selvä.